Mitä tapahtuu? Vähän tää lakaa tää peli. Tää helvetti. Ei, riehu siinä, jatka vaan riehu. Mitä? Mitä helvetti? Mut. Mä tonne pyörä. No nyt. No nyt. Siellä. Roiski vaan ilmas. Ei räjähä. Ei. Mitä nää kytät ajaa mun yli? Mitä ne... varokaa nyt vähän! Tapaatte viattomaa henkilöä. Ai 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 ai, jalo! Juh, nyt jatka lähti. Lentää vaan. Hei. Oi, mitä tapahtuu? Mut? Mut! Missä oikein meet? Missä? Mä... what? Nonni. Nonni, mitä mä täällä? Missä mä oon? Mitä? Mitä? Mitä helvetti mä toimailla? Sua ei edes näy missä. Tuolla mut näkyy jotain muuta. Siellä nyt. Ei jätkät, tulkaa pelaa sakkia. Onko sinne sakkipöytä vai? Oh. Helvetin iso pöytä onkin, niin. Nää on tämmösiä hobiittien kokoisia nää nappulat täällä. Apua! Vuut! Usko Jussi, joka nussi bus. Apua! Apua! Nyt lähti! Usko Jussi, joka nussi bus. Tärisee, tärisee! Nyt lähti. Missäs nyt tota? Onks se ihan pilvis? Ei, kun merees paunasin saat. Mä pilvessä vaan. Ei. Missä mä oon kartalla? Ei sun edes näy kartassa. No ei näköjään. Tää helvet. Löysin toisen ulottuvuuden. Tää on hieno. Tis! No. Tää on ihan hieno. Ei juu, et on. Ei kyllä se innostu siellä. Niin. No niin, miten tää? Oota. Oikee tahti. Aa! Oh! Mä jäysis. No niin. Viikenä. No tuonne puun juureen aattelisin. Vittu, epä. Ei mutta se vielä paljon, ei jumalauta. Uudestaan vaan. Oi mikä aine. Se on vai mikä maailma. Noin. Jollain lasten mailla pistelee vaan niin. Kata, oi! Pikku swingi siitä. Oh, no niin hiso. Oi, oi, oi! Nyt on meikä iskun paikka. Selkä kyyrys. Nee. Et pysty tehdä mitään vielä. Mä jäätän. Meikä mä jäätän. Täysillä mä jäätellään niin. Oho! Oho! Oni! Tällä mailalla. Tällä mailalla lähtee, niin nyt mä jähtää. Minne se lähtee? No, minä en saa lyhytä. Ja nyt on kun on kyyri. Kuting! No! Oho! Pörkele sanoo minä, nyt mä jähtää. Tai sitten mennään tällä mailalla. Vähän putti mailaa. Kyllä meikä mä jättää tällä nyt, ootas. Nyt ole! Oho! Oho, olipas vähän kun... Minä en muita mailoja käytä kuin driveria. Sitä oikein menee. No minä puttaan sen siis. No niin, minä puttaan. Oho! Se lähti jo! No! On videoa, miten se pistetään. Ei varmasti mene. Ei mene. Ai ai ai. Double bogey. No niin, tässä oli pitkään. Se on aina perus joka reijata. Double bogey. Double bogey. Mitäs tää nyt? Mä en näe minne tää näyttää tää saatana. Tuo kartta. Sinne päin vaan. Silmät kiinni ja toi paras. Tosta noin ja... Hopla! No mitä se tuonne sen löi? Missä reikä on? Mä en näe sitä missään. Mulla onko tuohon turuudukkoja täällä? Jossain sun suoraan. Suoraan enääsi edessä. Kaiva, kyllä sinä löydät. Haa, se on täällä jossakin. Älä eksy väärään reikään, niin. En eksy. Ai. Mitä? Ei pomppa se siitä. Ei. Katos. No. Jäi. Double bogey. Ei mun tommonen maila asti ollu. Mitä vittua?
Mitä helvettiä? Ei oo totta. Miksi noin hiljaa lähti? Mitä helvettiä? Niin trollaa mua. Jalusta vaan lentää ja pallon yli. Jep. Millös tää lähti? Jumalauta. Mitäs se gravi siellä varjossa? Unohtunut aurinkovoide kotia, niin pitää pysytellä tuolla. Juu. Mulla ei liikaa vaatit. Nyt meikä iskee. Kyllä. Triple poke. No niin. Rauta me ikinä. Nyt tarkkana perkele. Tarkkana ja kovana kuin porkkana. No, niin. Noni, ottaa kunnon otteen sitä mailasta ja... Ei osunut. Hyvä oli yritys, mutta harmi. Parempi onni ensi kerralla. Anna se driveri mulle, herra jestas, minä millään muilla lyö. Tämän pitäisi olla helppo. Oooo! Pysähy jo! Oho! Joo, on siihen lippuun, mitä se, mitä? Double bogey, tää alkaa olla tämmönen perinne jo. No niin. Herra cowboy! Haluanko mä tehdä tätä? Et haluu. Eikö se pitempää mailaa? Käytä omasta. Siinä vasta onkin kun on metri mela. Tää oli tää homo. Meikin naamalla ja kaikki. Mitä? Lyö tän. Lyö tän. Peru puheeni niin. Peru puheeni, älä satuta. Ole kiltti. Ei. Varo ettei puskasta hyppää kun epäilyttää henkilö. Tulee kaniini. Säikäyttää pian. Tuota. Epäonnistuu se lyönti. Oni. Pää. Joi. Jumala. Ei se toimi. Mitäs? Joku. Ja säikäytin sinut. Mä en nyt meikä vaan säikäyttää. Perke. Kato, polvet joustaa ja kaikki ja sieltä. Sieltä kato. Oi oi vittu. Ei. No, tuulettaa vaan, ei se vielä siellä reijässä ole, saatana, mene lyömään se. Nyt voi tuulettaa, no ei sitten. Double bogey.